Tervetuloa uudistuneen Kuitusen kanavalle. Ei tää toi. Hyvää päivää. Kuitunen äänessä yllättäen Kuitusen kanavalla. Aloitetaan tästä. Kuitunen ajatteli ottaa kuukauden lomaa ja se nyt on venähtänyt 3 kuukautta pitkäksi ja sinä aikana niin tässä on pähkäilty muun muassa tämän kanavan kohtaloa ja tässä vaiheessa niin ikävä kyllä pitää ilmoittaa, että se ei tule muuttua yhtään mihinkään. Jatketaan samalla meiningillä aika pitkälti. Tässä sitten viime videon on tapahtunut ei mitään ja aika paljon ja todennäköisesti tästä pätkästä tulee aika pitkä ja sekava. Mutta katsotaan kuinka pitkä, en tiedä vielä. Kissa tuli morjestaan. Mutta koitetaan saada jonkinnäköinen logiikka tälle videolle. Tätä on aloitettu tekemään melko perinteisen kaavan mukaan jo useampaan kertaan. Ja se on Kuitunen äänessä Kuitusen kanavalla pitkästä aikaa. Hyvää päivää. Hyvää päivää, arvon katsojat, naiset, miehet, vihamiehet. Tää on taas. Niin. Tervetuloa Kuitusen kanavalle äänessä Kuituna. Mutta palataan siihen sitä toisessa foorumissa, että miksi näin. Mut katsotaan mitä Kuitunen saa kasaan tällä kertaa. Karvakurkku. Hommatkaa lemmikkejä. Aloitetaan sitten vaikka alusta. Kato. Alko taas vaihteeksi satamaa. Tää on näitä hetkiä ennen lähtöä. Laitellaan vähän sen juttuja kiinni. Tää on esimerkiksi tulee tuohon spreijaus. Pyssyyn nyt on. Pyssyn jälkeen niin kaapeliin kiinni, niin voi vetää ihnas sitten perässä. Niin siinä saa molemmat kädet vapaaksi ja se helpottaa niin sitä työtaakkaa, koska sä voit vetää ihnaa niin, tai kaapelia koko kropalla. Hommasin näitä pari ja no niin, laitetaan nyt kiinni. On testattu jo toisessa, laitetaan tähän toiseen. Pikkujuttuja. Sitten käydään toisen spreijausmoottorin, toi spreijauskaapeli. Niin käydään laittamassa sinne ne tiivisteteippiä ja katsotaan, että homma toimii. Ja kuitenkin tässä Kuitunen kuukauden poissa, niin varmaan ainakin kerran vedetään spreitä täällä. Spreijauksia, ei spreitä. Niin kuka ikinä tekee, niin vähän helpotusta, koska Kuitunen kun ei ole täällä. Tää nyt on yksi. Laitetaan tää kiinni. Kuitunen on Jumboonissa ja tää nyt menee taas perinteisen kaavan mukaan ilman säätämiseksi. Yli huomenna aamuyöstä niin pitäisi lähteä lento kohti Helsinkiä ja on täytyy tehdä hakemus lomake numero 8. Eli missä mä ilmoitan, että mä lähden käymään Thaimaan rajojen ulkopuolella ja
Ja et ei mene viisumittaa pilalle sitten, kun tuun takaisin. Ja mä tein sen viime vuonna lentokentällä ja mä ajattelin, että mä nyt tein sen täällä näin etukäteen. Ei tarvitse hirveästi sitten murehtia sitä lentokentällä. Ei tarvitse hosua. Ja no. Kysytään sitten. Tietenkin se paperi pitää täyttää ja passikopiot ja sit piti olla valokuva. Ja mulla on valokuva. Tietenkään. Ja tuossa on sitten semmonen vakiopaikka, missä mä oon käynyt ottamassa aina valokuvan, passivalokuva itsestäni. Ja kävelin sisään ja kaveri ilmoitti, että joo, sori, ei onnistu tänään, että hänellä on tossa toista sataa valokuvaa, mitä hänen pitää nyt tehdä tänne, ei millään nyt kerkeuttaa susta valokuvia, vaikka mä kuinka nyt yritin anella, kun mä tarttisin sen tänään, mutta tuu huomenna käymään. No, sit tossa nyt vähän pyörinyt ympärit, kattonut Google Mapsista valokuvaliikkeet tässä Sumbonin keskustassa ja ei enää näytä pitävän paikkaansa. Käytiin sitten tuossa sairaalassa hakemassa rakkaalle vaimolle noita dialyysinesteitä nyt sitten, että riittää ainakin kuukaudeksi. Mä käyn sitten tuolla paikallisen pikkukylän liikkeessä, jossa on auki, se on vähän niin ja näin. Ja otan valokuvan ja ajelen taas huomenna aamusta sitten tänne näin heti silleen valmiiksi, että kun toi immigrationi aukeaa, että mä saan jätettyä sen paperiin ja sit eipähän tossa ole hirveesti sit huomenna aikaa, mun pitäisi siirtyä Suratanin lentokentälle. Mulla ei vieläkään täyttä varmuutta, että milläkö mä oon sinne menossa. Mä en halua, että vaimo lähtee ajelemaan sinne. Saati, että siis tulee yksin takaisin. Sitten ja tuossa kysyttiin ajotaitoiselta vaimon siskomieheltä, että jos lähtisi heittämään, kuitunen maksaa tietenkin niin kuin vaivasta. Ja joo, mutta hän haluaa käyttää sitten meidän autoa, mikä taas ei ole hirveän hyvä idea. Katsotaan, että jos saisi jonkun tutun tai taksin uskaa mut kentälle, koska noin minibussit, eli noin pakettiautot, mitkä on muokattu kuljetuskäyttöön, niin viime vuonna tuli niin älyttömät ongelmat sen suhteen, että kun se oli myöhässä ja se taisi joku vuoro jäädä ajamatta. Ja niin parempi, että joku heittää suoraan kentälle, koska vaikka he lupaakin on tapahtunut aikaisemmin, että heittää suoraan kentälle, niin jättävät pari kilometrin päähän ja sit pitää ottaa moottoripyörätaksia, koska kuitunainen niin iso luinen, niin sit pitää ottaa yhdelle laukulle niin oma taksi ja se menee vähän säätämiseksi. Tää tuntuu kotosalta. Jos ei menis lähdet säätämiseksi, niin elämä on liian helppoa. Säätäminen on elämän suola. Kuitunen säätää tänään vielä jotain plantaasihommia pikkasen ja pakkaa laukut. Laukun. Valmiiksi ja kai sit siinä vois yrittää nukkua vähän aikaa ja sit lähtee taas laukulla tehdä. Pitäisköhän Kuitusen pikkasen siirtää autoon, niin saa kaverit lähteä tosta. Siirrettiin autoon, niin kaveri pääsee lähteen. Päivän hyvää työ tehty jälleen. Eikö Kuitunen onkin kiva kaveri? No niin. Siellä lavalla. Mitäs siellä on? Siellä on 15 kiloa
15 kiloa, 15 säkkiä sementtiä, eli tässä tulee 750 kiloa. Sitten siellä on noin nesteet päälle. Siellä on 900 kiloa lavalla tavaraa, mitkä sitten todennäköisesti kuituna tyhjentää tänään sitten, koska kaikki kipeänä, paitsi kuituna. Eli siellä on ilmeisesti, mä en tiedä onko vanhempia apina. Oli tossa muutama päivä sitten oksennustaudissa, sitten oli apina oksennustaudissa. Sitten oli apinoiden, apina äiti oli nytten eilen oksennustaudissa. Joten mä epäilen, että kaikki menee nyt sen varjolla sitten, että on kipeen. Niin kuitun ilmeisesti tyhjentää sitten 15-50 kilon säkkiä. Ja mitä mä jo pakkasin tuohon autoon, noita dialyysinesteitä plus ne. Ja sitten mun pitäisi vielä pakata. Ja nyt me ollaan pikkukylässä, mikä ottaen passivalokuva. Jos mä aamulla nyt käyn sitten, kun maahantulovirasto aukeaa kanssa nyt 8 vai 9, pitää varmaan tarkistaa. Heti siinä aamulla niin kolistuttamassa oviittain, niin saadaan se paperin. Ja mä ei tarvitse enää lentokentällä säätää. Tekee tänään kaiken valmiiksi. Kyllä vielä pitää selvittää tänään, että milloin mä pääsen lentokentällä. Tässä on mikään, että tässä on vielä toista päivää aikaa. Taas mennään. Kello tulee. Aamu 8. Ja toi. Maahantulovirasto aukeaa 8:30, niin ollaan siellä heti aamulla niin kolkuttelemassa ovia. Tuossa nyt on sitten vaihtoehto, että joko tehdään single entry tai multi entry. Eli single tarkoittaa nyt sitä, että mä käyn kerran niin rajojen ulkopuolella. Se maksaa 1000 patia, eli pyöreästi niin 25 euroa. Mä voisin myös ottaa multi-enter, mikä maksaa sitten 100 euroa, mutta ei mun ole mikään järki. Niin ottaa multi-enteri tällä kerralla, koska tänä vuonna niin tämä Suomen reissu tulee todennäköisesti olemaan ainut reissu Taimaan rajojen ulkopuolelle. Koskaan pidä sanoa mitään varmaksi, mutta vaikka nyt tulisi reissu tai kaksi, niin se on sitten single entry ja se tulee siitä huolimatta edullisemmaksi, kun mä ottaisin nyt multi entryn. Sä et jos kävisi niin kuin monta kertaa tämän kyseisen maan rajan ulkopuolella, niin sitten ilman muuta multi-entry, mut muuten ei. Mun vielä pitäisi tuon kastelujärjestelmän niin moottorin toi yksi putki niin korjata tänään. Toivottavasti mä kerkeen korjata ihan sillä, että jos täytyy tässä kuukauden aikana laittaa vettä. Noille durjaneille niin on hyvä, että se on kunnossa. Sitten ei koskaan tiedä, se voi räjähtää lopullisesti. Sitten laukkujen pakkaaminen nyt on vielä iveinen keske. Mä nyt eilen illalla katoin kaikki kamat, mitä mä nytten haluaisin ottaa mukaan. Mä löin ne sängylle ja
vetäytyy nyt sitten. Pääsee tältä reissun takaisin taas kämpille, niin katsoo mitkä tulee mukaan koneeseen ja mitkä menee sitten ruumaa. Siinä on pieni ongelma, että siinä on nyt tosiaan lento Suratanista Bangkokkiin ja näillä on joku ihme hinku, niin saada kaikki akut ynnä muut sinne lentokoneen sisään käsimatkatavaroissa ja pattereita ynnä muita on aika paljon, että täytyy nyt se pähkäillä. No, siinä on taas jätetty moottoripyörä sitten keskellä tiet. Tartta taas paljon miettiä muita tienkäyttäjiä. Minä parkkeeraan nyt tänne. Mä ottais nyt kuitenkaan kuin minuutin. Sit puhutaan sontaa taas tossa noin toista tuntia. Jaa. Olemme perillä Sumboonin ja maahantulovirasto. Katotaas. Pitäis olla kaikki ok. Vaihdetaas päivämäärä tohon, no, kun eilen ton täyttelijun. Niin on sekin nyt sitten kuosissa. Aina. Eiköhän me jatketa sitten sisään. Hilpati hippaa. Kello tulee 9. Asia suoritettu. Passissa on oikeat leimat. Kuitunen saa poistua oikeaoppisesti nyt maasta ja tulla takaisin. Ilman, että pitäisi tulla mitään hässäkkää. Sehän ei ikinä täysin varmaa, mutta nyt ainakin byrokratian näkökulmasta niin asian pitäisi olla ok. Kai me jatketaan sitten matkaa. Käy vaan hakemassa tuossa samalla niin muutamat tuliaiset ihmisille. Ja. Päästä voisi laittaa tähän autoon vaimolle niin vähän bensaa, Kuitunen nyt on ajellut. Ja sittenhän loput pakkaamiset, tehdään vähän korjauksia vielä Pantaasilla ja sitten lähtee. Siinä kai se olikin. Jotain varmasti unohtunut taas, mutta jos ei tule mieleen taas näin, niin sit asialle ei voi mitään. Saturday.
be yeah. Searching for holy flames, a sign to light up the way. So can you help me out? Can you help me out? Mikä? Se on tota kummi. Vähän oudolta. Se on kummipojan tota appelsiinimehun pohjanesti. Saat säilyttää sitä muutama vuoden. Terveisiä Heinäveden keskustasta. Ei ole tullut Heinävedellä käytyä varmaan noin 30 vuoteen, mutta käytiin taas. Tää näyttää aktiiviselta. Onko tää kaupunki? On täällä sentään ihmisiä. Kukkakauppa. Tässä. Tuota kuvaaja. Kuvaaja. Tuliaisiin. Hong Tong. Se on tota parempaa. Se ei ole laukku. Jaha. Tää on sitten niinku seuraavaksi parempaa. Lately, everything's trembling. All my shelters are opening. Feels like everything's crumbling. All the windows are shattering. Hold your horses, it's too cold to read. Ollaanko me oikein sasot tässä? Olet. Sun näköinen mies. Laitan tuo. Make vaan. Onne. Onne. Oh, aletaan. Moro. Siinä on tuo teille tuliaisiin. Voi vitsi. Kiitoksia. Siinä on paikallista. Everyone's grabbing, all the women are howling, running, everyone's rushing, all the saviors are frowning, hold your horses, it's too cold to read, face expressions that mean sadness in this bowl till you feel mine and change as in tehdään taas uusia durjanin istutuksia. Siihen tulee laitetaan siihen tervetuloa Ting Tong Juvoset. Siinä on teidän paikka lähellä kämppää. Ja sitten tehdään tämmönen poikkeus. Tässä nyt on näitä istutettavia durjaneet sen verran. Larsa. Minkä Larsalla laitettiin tosi joitain kuukausia sitten, se valitettavasti kuoli. Mä epäilen, että siinä
meidän alivuokralainen myrkytti vähän turhaan innokkaasti ja se kuoli. Rikka Roojani. Larsan laitaa uusi. Katsotaan tänne Larsalle paikka kanssa. Uusi poikkeuksellisesti. Siinä on Larsa. Larsa uusi paikka. Vielä lähempänä taloa. Tiedä, että onko se hyvä vai huono, mutta yleensä tuolta noin autolla tullaan ja sitten no yleensä vedetään peräillä tonne, mutta satunnaisesti tullaan tähän näin. Mä kattelin, ettei se auto tästä nyt ihan tuu. Siinä Larsa. Uusi. Ja sitten Ting Tong Juvoset on tossa, lähellä kämppää. Lähellä kämppää. Haluatte nimikkopuita, niin ohjeet on tänne videolla. Lähtekää rahaa. Typerä. Nappikko. Siinä on Aki. Aki on kasvanut aika isoksi. Siitä on tullut hyvän kokoinen. Aki on pidempi kuin kuitu. Se on parimetrinen. Aki sai uuden kaverin ja se on sponsoroitu by Appelsiinimeu. Aki on kasvanut. Sen pidemmittä tarinoitta. Kuitunen piti lomaa ilmoittamatta sitä kenellekään. Käytiin Suomessa 4 viikkoa, nyt ollaan jo takaisin. Mahdollisimman paljon yritin tavata ihmisiä, pahoittelen jos sen kaikkia pystynyt käydä vierailemassa, ketä olisi halunnut jostain kumman syystä Kuitusen nähdä ja päinvastoin Kuitun olisi halunnut nähdä, mutta lomareissu alkoi silleen, että täältä lähtiessä oli pien köhä, mä pääsin Suomeen. Se äity todella pahaksi köhäksi, pienoinen kuume ja kaikki voimat oli ihan kadoksissa. Mä olin käytännössä ensimmäisen viikon, kun mä pääsin Suomeen, niin mä olin sängyn pohjalla. Eli Kuitusen reissusta niin heti alkuunsa katosi viikko. Kaikki suunnitelmat meni käytännössä uusiksi. Eli käytännössä kaikki suunnitelmat niin peruntu. Ei ollut risteily, ei ollut tapaamista. No, kuitenkin useita uusia ihmisiä tuli tavattua. Sekä joitain vanhoja. Hienoa oli. Ja nyt ollaan täällä näin ja päästy jo työn makuunkin. Tuossa palattiin toissa yönä. Reissattiin taas semmoinen 24 tuntia persliaksia treenaten. Eli lennettiin Suomesta Katarilla Dohaan ja Dohasta lennettiin sitten Bangkokkiin. Se reissu kesti kaiken kaikkiaan noin 17 tuntia ja sitten erinäisistä syistä johtuen Kuitunen ei päässyt lentämään sitten lähemmälle lentokentälle tänne ja muun muassa sen takia, että lento oli myöhässä. Joten tultiin taksilla. Taksikuski oli päälle 70 kaveri, joka ajoi ihan mallikkaasti, mutta ajoi turhan paljon nopean rajoitusten mukaan. Eli matkassa meni melkein 7 tuntia. Ja nyt kun tänne tuli, niin tässä nyt on jonkin verran satanut. Eli me ollaan, kuten näkyy kaunista harmaasta taivaasta, niin olemme, sanotaanko siellä sadekauden ehkä yli puolen välin. Täällä nyt ei ole vielä ollut tulvia, mutta kyllähän ne vielä kerkee tulla. Tuossa mennään nyt tänne joen yli, tänne joki on
joki on melko korkealla, sanotaanko, että veikkaisin, että jos pari päivää sataa vettä, niin tuo joki tulvii taas. Saadaan siitä ihan justiinsa niin jonkinnäköistä pätkää. Miltä näyttää joki tällä hetkellä? Valehtelin, ei se ole vielä edes korkealla. Tosta kohtaa, tuolla toisessa kohtaa se näyttää olevan vähän muokattu, ruopattu ja muuta tässä nyt lähivuosina. Näyttää niin vaikealta tää touhu täällä pihassa. Joo, päästiin nyt sitten käytännössä heti työnmakuun. Mennään, se on kiva. Ei pääse kuitunen löysistymään. Aletaan painaa duunia, niin saman tien. Joo, missäköhän meidän kaikkien rakastama apina. Apinasta puheen ollen kuulee, että apina alkanut ottaa vähän turhan paljon vaikutteita niin omista vanhemmistaan, eli tavaroita, asioita tuppaa vähän katoamaan ja sitten selkeästi niin valehtelee näistä asioista kysyttäessä. Toivottavasti Kuitusen ennustukset on väärässä, että mitä tapahtuu, kun mukulla pääsee niin teini-ikään. Sitten kun alkaa oikeasti ymmärtämään, että mitä rahalla saa, niin ettei olla katsomaan mahdollinen käteinen kämpästä ja arvo esiin. Koska sitten meillä on isohko ongelma. Missäköhän arvonapina on? Mun mielestä piti päästä 2:30. Joo, mutta joo, sellaista. Oli melkein ikävä tätä. Otti päivä kuitenkin. Ei tässä nyt oikein tuu se sotta. Saati sitä sonta. Nyt ollaan oltu palttiarallaan viikko takaisin täällä rakkaan vaimon plantaisilla ja kämpillä. Ja nyt tässä on oltu, onko tämä nyt kolmas päivä jonkinnäköisessä mahataudissa. Kaikki tulee suht suoraan läpi nestemäisessä muodossa. Eli olotila itsessään ei ole kaikkein paras mahdollinen. Tässä nyt ollaan ajamassa perätystä autoilla. Nyt tulla rakkaalle vaimolle tuli joku emehinku saada auto pesetettyä. Tässä on taas sukulaisia tulossa sukulaiskokoontumiseen ja Kuitunen lähtee taas vähäksi aikaa evakkoon. Tietenkin tää
jonkinnäköinen mahatauti nyt tässä ei ole hirveän hyvä kombinaatio. Hirveän hyvä kombinaatio. Mulla oli ajatuksena, että mä olisin lähtenyt reissaamaan itennys, että muutamaksi päiväksi, kun nyt ei ihan tasan tarkkaan taas tietoa, että onko nämä rakkaat sukulaiset täällä muutaman päivän jatkaa matkaa sitten vai niin esimerkiksi viikon verran. Ja jos tämä on nyt esimerkiksi sitten viikon verran, niin mulla olisi ollut hyvä aikaa lähteä käymään, niin vaikka Pattiksella moikkaamassa muutamaa ihmistä ja sitten vaikka Bangkokista vähän eteenpäin ja täällä rakas vaimo nyt oli tehnyt täystoppin tähän ja mä ajoin melkein perään. Heti kuolleeseen mutkaan. Helvetin hieno ajatus. Niin olisi lähtenyt sitten reissaamaan, mutta jos mä oon vielä maha tässä kunnossa, niin joo, en mä lähe. Se on kuitenkin taas sellainen, teki sen miten päin tahansa, teki sen lentämällä tai ei, niin se on useamman tunnin reissu yhteen suuntaan vähintään. Se on lentämälläkin, niin lentämälläkin siitä tulee ainakin 5 tunnin reissu vähintään, jos ei enemmänkin. Sitten jos ei lennä, niin se on 30 minuuttia vähintään. Niin, en tiedä. Niin, me lähdetään pesettämään nyt autoa sitten. Tässä nyt olisi varmaan ollut kämpillä jotain muutakin tekemistä. Ilmeisesti tulee huomenna iltana tulee sitten ainakin osa porukkaa tai kaikki, en tiedä, ei kiinnosta. Siellä on tos voinut sitten varmaan sitä kämppääkin laittaa, mutta ei lähdetä nyt pesettämään sitä autoa. Sehän on tässä on tämä kaikkein oleellisinta. Tässä me nyt sitten ruokitaan koiraa, siskun koiraa niinkään. Tämä nyt ei ole siskun koira siinä mielessä. Tämä koira vaan ei ole jätetty tänne. Se saa silloin tällä jonkinnäköistä sapuskaa ynnä muuta. Rouva nyt on innostunut hoitaa, sitten antaa lääkkeitä ja ynnä muuta. En tiedä, mikä nyt on taas ajatus. Katsotaan, minkälainen sekaisikin, jos tässä tulee taas nyt vähän lomaa. Pitkä loma vai suomen kieli. Nyt kun ei ole taas tehnyt vähän aikaa videota, niin katso mitä tässä tulee. Niin, tuossa unohtui aikaisemmalla höpinä pätkällä, niin sanoi, että jostain kumman syystä kuitu sen studion työhuoneen monitori, niin on rikki. Elikkä nyt kaikki mitä tehdään, niin tehdään sitten läppärillä, 14-tuumaisella läppärillä, ja tää on tosi mukavaa. Pitäis saada nyt sitten todennäköisesti tämän huomisen päivän aikana lähetettyä se johonkin suuntaan. Siinä on 3 vuoden takuu tässä kyseisessä monitorissa, ja kukaan ei kuulemma ole mennyt Kuitusen työhuoneeseen sinä aikana. Kuten olin Suomessa, joten tämä nyt on taas sitten hajonnut omia aikojaan. Tämä kyseinen monitori, ja siinä nyt on 3 vuoden takuu, niin pitäisi nyt saada selvitettyä, että hoitaako kyseisen monitorin myyjä se, joka on varmaan Taimaan suurimpia, ellei suurin tietokone tarvikkeita, tietokoneita ja muita, niin myyvä liike. Joten, että hoitaako he sen vai pitääkö tämä kyseinen monitori lähettää sitten valmistajalle vai mikä homman nimi täällä. Tarvitsisi taas kerran nostaa uutta. Vaikka aina isompi monitori nyt olisi kiva. Oikeasti kaamea. Muutaman päivän, kun ei oikein mikään pysy sisällä, niin varttia kauempaa.
Ai pahattais tunnus. Eiköhän tän, no, jos tää nyt on vielä tän päivää ja huomenna, niin enköhän mä sitten majoiteltu hotelli ja unohan nää reissaamiset. Ei tässä kunnossa ikävä kyllä pysty lähteä mihinkään, vaikka nyt on sittenkin vaan aika sinänsä. Lähtee hieman evakkoon. No, tää nyt ei ole mikään sellainen, että Kuitusen on pakko lähteä Kuitunen, vaan nyt on tässä vuosien saatossa oppinut tota joo. Kuitunen rakastaa sukulaisia ihan yhtä paljon kuin sukulaiset rakastaa Kuitusta. Niin Kuitunen nauttii yksinäisyydestä mieluummin. Tässä olisi myös vähän selitettävää. Me ollaan tässä elokuun loppuvaiheessa ja olemme taas täällä näin keskittynyt tekemään kasteluhommia. Ja käytännössä tämä satokausi alkaa olla ihan vimoisella. Tuossa aina on pari puuta keräämättä noita durian hedelmiä alas. Ja elokuun loppu. Kuitunen on taustalla näkyvässä sinikattoisessa rakennuksessa, eli kai tuota kodiksikin voisi kutsua, niin tuota itekseen plus 6 koiraa ja 7 kissaa, kun niitä oli kaiken kaikkiaan. Rakas vaimo on nyt viettelee vimoisia päiviä niin omaa lomaansa, eli tämä elokuu on ollut tässä nyt vuosi oikeastaan sellainen, että nyt tulee rouvan, rakkaan vaimon kultamussukkaninen sukulaisia ja silloin, ja nytten Kuitunen korostaa, silloin Kuitunen lähtee evakkoon ja korostan, tämä on Kuitusen oma tahto, oma päätös, useasti sanonut eri asiayhteyksissä eri ihmisille, että mä tiedän kuinka paljon nämä sukulaiset rakastaa Kuitusta ja Kuitunen rakastaa näitä sukulaisia vielä vähemmän. Joten mä oon todennut, että on hyvä aika poistuu näköpiiristä. Ei siinä sen ihmeempää, se on Kuitusen päätös tehdä näin. Ja nyt ehkä poiketen hieman normaalista Kuitusen katoamisesta, niin nämä nyt on ollut täällä normaalia vähemmän paikalla, että nämä on pyörinyt täällä sitten lähitienoitani porukalle ja Kuitunen on tehnyt sitten käytännössä päivät duunia täällä plantaasilla ja sitten yöksi lähtenyt sitten jonkinnäköisin resorttimajoitukseen. Ei se huono ole. Tää edelleenkin painetaan Kuitusen päätös. Nyt nää katosi täältä näin, ne lähti tonne noin ja Kuitunen viettää nyt sitten loppukuukauden. Täällä nyt sit itekseen touhutaan, että täällä nyt on tietenkin alivuokralainen ja apina ja vanhempi apina, eli apina isosisko kyllä paikalla, mutta suurella todennäköisyydellä en välttämättä näitä tuu näkemään muuta kuin että yrittävät realisoida ruokaa tuolta noin, mikä itse asiassa nyt on hieman vaikeeta, koska tässä ilmeisesti eilen toissapäivänä niin Kuitunen saapui tänne näin sitten niin kuin tälleen pysyvästi, eli pois evakosta. Meidän jääkaappi on rikki. Mä heitin useamman kilon ruokaa mäkeen, kirjaimellisesti mäkeen. Ja mä en siis pakko nyt olla enemmän kuin päivän, niin jääkaappi pois toiminnasta, että ne on päässyt siihen kuntoon, mutta en tiedä. Eikö rakas vaimo ole sitten kukaan käynyt jääkaapilla tässä lähiaikoina, mutta joka tapauksessa näin.
Elikkä jääkaapissa ei ole sapuskaa. Joten se on nyt sitten ainakin tehty, että sieltä nyt ei jää hirveästi mitään kyllä käydä hakemassa. Mut joo, eikä se tämä tässä kastelu hommia ja varmaan vedetään joko raivaussahalla matalaksi tai sitten mä oon tuolla aloittanutkin ne myrkytyksen ja vedetään sitten rekkaruoan myrky, katso kumpaa tästä tulee sitten suosittua. Tulikohan mukula koulusta. Laitoi oven lukkoon, ei sinne kenenkään tarvitse mennä. Ja mennään sitten taas vähän taaksepäin, niin rouva, rakas vaimoni, jos joku ei tykkää rouva-sanasta, niin joutui sairaalaan. Hänelle tuli hengitysvaikeuksia ja meidän lähisairaalalle, kylän lähisairaalalle, mistä ne lähetti sitten sen tuonne Sumponin isoon kaupunkiin, niin Sumponin sinne kanssa on pääsairaala sitten. Ja siellä oltiin useampi päivä ja kyllähän se oli taas sellainen osittain pysäyttävä tilanne. Hän soitti tuossa noin yhtenä iltana, että hei, et tuutko vastaan. Mä olin täällä tekemässä hommia ja hän oli tulossa kotia päin, että tuutko vastaan, että hän ei nyt oikein pysty hengittämään. Ja siinä vaiheessa nyt sitten arvelin, että on vaan sitten tämmönen väsynyt ilta taas. Ja kun tuossa törmättiin sitten puolessa matkasta, mistä oli tulossa ja ajoin vastaan, niin siinä toni semmoista lähestulkoon ainoastaan ininää kuuluu enää hengitysputkesta ja lähisairaalassa sitten ne tungetaan hengitysputkeen kurkusta ja pumppaillaan ja sitten tähän sama homma jatkuu symponiin asti ja siellä sitten oltiin happikoneessa kiinni useampi päivä ja siellä oli kertynyt nestettä keuhkoihin, eli joku mennyt väärin näissä dialyysihommissa tai sitten lääkityksessä ja neste päässyt kertymään sitten sinne keuhkoon. Ja muutama päivä kotona ja hän päätti sitten lähteä jatkoreissuun, mutta aikuinen iso ihminen, niin oletan nyt, että hän tietää, mitä tekee ja tuntee oman kroppansa. Taas katketaan ajatus. Oltiin Suomessa ja heinäkuussa ja tuossa vesisuihkun takana, niin siinä näkyy, niin on kaatunut, niin pienehkö palmupuu naapurin puolelta tänne meidän puolelle. Se on naapuri eli vaimon sisko ja hänen miehensä. Näitä ei tunnu aina hirveästi kiinnostavaa, jos sieltä sattuu jotain kaatuun tälle puolelle. Tuossa aikaisemmin ne oli kaatunut yhden durjanipuun päälle ja siitä oli lähtenyt puolet oksista ja se oli kyllä yllätys, sen ne taisi laittaa sitten palasiksi. Mut harvemmin näitä kiinnostaa. Toi vaikuttaa sen verran ontolta, että tos kun noi vielä itse asiassa tekee duunia tuolla puolella, kun ne lähtee, niin toi tuntuu olevan aika ontoa, eli se on kuollut, niin kuitunen raahaa sen tolle puolelle ja tehkö niin kuin itse haluaa. Katsoa, tuleeko kysymään, mitä täällä tapahtuu. Mä veikkaan, että mä saan vedettyä ton puun tossa heidän puolella. Mä palautan sen. Katsotaan, kehtaavatko sanoa mitään. Kuitusella on silloin tällä henkisesti tylsää, niin pitää jotain tehdä. Mut joo.
Niin, ja unohtu sanoa, että kun sukulaiset tuli, niin kuituna käytännössä purki koko työpisteen. Ja eilen illalla sain tiedon, että monitorin korjaaminen on niin kallista, että maksaa saman verran kuusi. Että kuitenkin joutuu tilaamaan uuden monitorin työpisteeseen kanssa, mutta joo. Siis kuitenkin purki koko työpisteen nyt tässä elokuun aikana, kun sukulaiset tuli tänne näin. Mä luotan niihin niin paljon. Mä luotin niinkin paljon, että kun tulee tuntematon kaveri Suomessa tänne näin, niin kaikki oli täällä, mitään ei ollut lukossa. Niin, täällä on kaikki kaapit lukittu ja purin työpisteen ja pitää rakennella työpiste. Mä oon muutenkin kyllä ajatellut, että tekee siitä vähän fiksumma työpisteestä ja jotain pientä hankintaa plus se uusi monitori. Ei ole työpistettä. Tänään nyt on vähän aikaa, että on satanut viime yönä ja vähän tässä päivällä. Ja silleen. Kuitunen lähtee nyt ehtimään evästä meidän jääkaappi kanssa. On leikannutkin tosiaan. Mennään ruoan kanssa vähän päivä kerrallaan. Elukat nyt on vähän helpompi, että pakasteesta heittää jotain ja lämmittää sun niillä. Mun täytyykö vaikea muutamakin päiväksi apuskaa. Rouva tulee tossa parin päivän päästä. Että siivutaan kämppää ja niin edespäin. Kuitunen lähtee kylille. Puskaa. Siinä tehdään durjanistani kannon, eli herkku. Siinä saa mukulla varmaan pari tuntia möyhentää. Sellaisia durjaneita, mitä nyt ei syystä esimerkiksi, että ne on matosia, niin ennen matosia tarkoittaa, että toi pinta on teinimadot tuolla sisällä, mutta ne ei ole esteettisesti kauniita, niin avataan itse ja sitten tehdään niistä esimerkiksi sipsejä tai tässä tapauksessa niin tollaista toffee-tyyppistä jälkiruokaa, herkkuu, karkki, miksi sen tekin haluu sanoa. Mikä jottei?